Testataanpas pikkasen Rubikin kuution ratkaisua. Eli tärkeintä ei ole saada jotain tiettyä väriä valmiiksi alkuun, vaan nimenomaan saada tämä valkoinen risti sinne. Eli siellä pitää olla vihreä, tai nämä keskipalat pysyy paikallaan, eli punainen pysyy paikallaan, se pitää saada tuohon kohtaan, sininen pysyy paikallaan, pitää saada tuohon kohtaan, ja samoin oranssi. Ja sitten kun tämä risti on valmis, niin sen jälkeen voidaan alkaa tehdä kaikkia muuta. Eli katsotaan, pystyisinkö mä tästä ratkaisemaan täältä. Täällä on toisenlainen kuutio, tuossa on toi valkoinen piste, ja siellä on yksi paikallaan, eli toi oranssi, paitsi että se on väärässä kohdassa, siirretään se oranssi oikeaan paikkaan, ja sitten etsitään vastaavasti muut värit. Are you listening? Eli siellä on sininen palikka tossa. Ja kierretään se sillä tavalla, että saadaan se tonne sininen ja sininen kohdikkaan näin. Ja sit käännetään se sinne valkoisen kanssa samaan tuonne. Nyt meillä hävis toi vihreä pois sieltä. Otetaan se takaisin sinne. Ei oranssi, kun se nyt oli oranssi, joo, tuolta oranssi. Oranssi on paikallaan, sininen on paikallaan ja sitten sitä vihreä. Vihreä on tuolla ja täällä toisella puolella on toi vihreä itsessään. Käännetään pykälä tonne päin. Nyt on väärässä kohtaa vielä. Käännetään vielä kerran ja nyt vihreä on paikallaan niin sanotusti. Nyt meillä on kolme paikallaan, puuttuu punainen, punaisessa on keltainen palikka ja se on väärin. Meidän täytyy miettiä täältä se punainen palikka, se on tuolla. Kierretään toi punainen palikka sopivaan paikkaan. Eli kierretään se pois tosta ja otetaan takaisin se paikalleen tonne niin sanotusti ja tonne paikalle. Ja nyt meillä lähti yksi väri karkuun täältä, niin se täytyy hakea sitten paikalle. Eli toi sininen katosi pois tuolta oikeasta paikastaan ja pitää kiertää se takaisin paikalleen. Otetaan se tonne ja tonne. Ja nyt hupsista punainen oli vähäksi aikaa pois. No, joka tapauksessa tämä on tämä ristin rakentaminen siinä. Meillä on risti nyt valmiina ja kakkosvaihe onkin sitten se, että pitää saada tänne nämä sininen oranssi palikka, valkoinen sininen oranssi palikka. Katsotaan, jos meidän toi löytyisi. Täällä on, täällä meillä on palikka ja tässä on tämmöinen, mä pistän tuohon koodit ja kirjaimet, miten se laitetaan, menee näin oikea eteenpäin. Ylä eteenpäin, oikea alas, ylä toisinpäin ja vielä uudelleen. Niin monta kertaa, kunnes se sitten kääntyy oikeaksi. Eli nyt se on siellä paikallaan. Sitten samoin ajetaan seuraava palikka, tuolla on vihreä, punainen. Kierretään se tonne oikeaan kulmaan, eli vihreä ja punainen paikalleen. Ja sitten sama juttu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nyt se on paikallaan. Seuraava kulma. Sininen, punainen. Ja katsotaan, missä meillä olisi tuolla. Ei ollut sininen, punainen, vaan tossa. Samalla tavalla oikea, ylä, oikea takaisin, ylä takaisin, oikea, ylä, oikea takaisin. Ja nyt se on siellä paikallaan. Ja yksi kulma puuttuu, tuolla toi. Ja se on siis vihreä ja oranssi, eli tuo tosta. Ja se meni sinne paikalle. Tässä ensimmäinen vaihe. Ja seuraava vaihe onkin sitten näiden palikoiden oikeille paikoilleen laittaminen. Niin näytetään se kohta, miten se sujuu. Tällä toisella
toisella tuota, näytän tätä. Tässä ei ole siis näitä magneetteja, niin kuin tuossa ensimmäisessä oli. Niitä on pikkusen vaikeampi tehdä. Eli niin kuin täältä esimerkiksi pitäisi saada sinipunainen tuohon. Tai sanotaan tuossa nyt vihreä punainen, niin otetaan vihreä ja punainen oikeaan paikkaan, eli tonne. Niin täällä on vähän tämmöistä naksuttelemista, että tää saa kulkemaan ja pitää mennä oikealle tavalla koodille ennen kuin se toimii. Ja nyt se on paikallaan. Tää on pikkusen hankalampaa. Ja samoin tänne pitäisi saada sinipunainen ja se on... Onko se täällä sinis? Se on tuolla alhaalla jossain. Otetaan tuosta ensin oranssi. Oranssi-valkoinen. Oranssi-valkoinen. Sininen. Näin. Se kääntyy täältä näin. Tällä tavalla. Pikkusen naksuttelee ja ei pamalle paikalleen, mutta nyt se on kohdallaan siellä. Sitten. Sori, tässä on ääni vähän. Ääni vähän maassa. Täällä olisi oranssi vihreä ja se kuuluu just tonne kulmaan. Ja se on nyt paikallaan siellä. Ja sitten meillä on tuolla toi punainen ja sininen palikka. Katsotaan, jos löytyykö se täältä. Se on tossa. Näin. Ja nyt meillä on tää alakerta valmis. Eli nämä kolmiot. Täällä peruspalikka ja siinä noi oikeat palikat paikallaan. Näin.